yleisö. Tai Wiklöf Holding Areenalle löytäneen yleisöä tämän päivän ottelussa. Nasiru Muhammed. Jotenkin ihmeellisesti pystyy vielä pitämään pallo itseään. Lundström loukoo, mutta siihen pääsi vielä Nasiru Muhammed ennen Riikosta. Muhammed syöttää Lundströmille ja startti. Se on ihan päivänselvä asia, mutta Nasiru Muhammed tulee saman tien. Lundström! Ei pelaamaan pystyy. Lopulta pallo tuleekin Kaufmanin kautta Nasiru Muhammedille. Matala keskitys siihen Ojalalle. Aikuisuralla on sitten mahtunut joukkue, että pääsarja monen eri maan pääsarjassa. Nyt tulee Nasiru Muhammed, keskitys, ei löydä ketään vihreää paitaista. Kaufman. Kalle Katsille puolen vaihto. Nasiru Muhammed, hyvä haltuunotto. Vehkonen nousee myöskin hyökkäyksen mukaan, mutta Muhammed harhauttelee itse tämän jälkeen vasemman jalan keskitys, pysähtyy. Fahad Muhammed. Nasiru Muhammed, hieno käännös, lähtee kokeilemaan, mutta tuo laukaus tulee liian. Muhammed. Nasiru Muhammed. Nasiru selässä, hieno ohitus, häneltä tulee mäen päästä heittämällä, ohi pääsee pelaamaan vielä keskustaan, Efimov on juuri parhaimmillaan. Ottelu on edelleen nuori. Kabashi jälleen pelataan linjan taakse Nasiru Muhammedille. Muhammed. Hyvä tiputus Lindholmille ja seinäsyötöllä. Muhammed pääsee etenemään boksiin. Pelaa Efimoville. Efimov pienestä nurkasta veto. Varmasti kaikki, tai ainakin moni muistamme. Muhammed haastaa, kääntää vasemmalleen. Aivan sieltä päätyrajalta pääsee kääntämään. Nasiru Muhammed katkaisee syötön, sitten tulee kovaa tilanteeseen Donille. Simon Lindholm pääsee väliin. Puolen vaihto Nasiru Muhammedille. Hyvin tarttuu koukkuun. Mohamed haastaa Pahtrauren kohti päätyä. Matala keskitys. Se kimppoilee. Come back! Edestä, mutta pallo pysyy Maarehaminalla siellä. Raitanen yrittää löytää vielä Cardosa, mutta hyvin hoitaa Muhammed.
Ja no ei maaleista tietenkään lisäaikaa tule, mutta 4 maalia ja pari loukkaantumista. Tapahtumia on riittänyt. Jälleen Nasir Muhammed, Noah Lundström, nyt Patrik Raitanen tulee. Hyvä pallon suojaus, pääsee myöskin kääntymään. Sitten tulee hieman hankaluuksia ja hyvin Nasir Muhammed riistää pallon itselleen. Taustalta tulee kuitenkin Paht Traore hyökkäyksiä vastaan tällä hetkellä. Kabashi. Hyvä matala syöttö Nasir Muhammedille, joka menee heittämällä Paht Traoresta ohitse, ajaa kohti päätyä ja se... Menettää pallo. Esimerkiksi Muhammed. Ei ole Lundström mitään pahemmin liikaa. Traore haastaa Nasir Muhammedia, ei kuitenkaan pääse ohitse. Muhammed, joka on historialtaan erittäinkin pätevä pelaaja. Nasir Muhammed pystyy syöttöön. Nasir Muhammedilta hyvä yhden kosketuksen jatko Lindholmille, joka seinäsyötöllä sitten päätyy. Muhammed vastaan Paht Traore. Taustalta tulee Adu. Nasir Muhammedia. Paht Traoren tiputus suoraan Sivoselle. Nasir Muhammed leikkaa keskelle, tiputtaa alaspäin Adulle. Nasir Muhammed. Pelaaja hyökkää suuntaan jo ihan talvikauden ottelusta lähtien, mutta myös ennen kaikkea näissä ensimmäisissä liigaotteluissa. Muhammed juuri nyt pallossa, haastaa, saa keskityksen maalille. Jere Kallinen muita puolustusvelvollisuuksia katkaisee. Luottaa lentokenttää aika lähellä. Myrmäkeä on. Nasir Muhammed jälleen tulee 2 pelaajasta ohi. Nyt tuonne kärkipelaajasta Lundström hetken aikaista liigauransa 3. osumaa. Oli hieno syöttö Nasiru. Liigadebyytti tuli siis jo aikaisemmin tällä kaudella. Ensimmäistä kautta on vielä. Konkurssiin ja Mypalakin oli talouden kanssa aika paljon haasteita. Eli siinä mielessä harvinainen ykkösekseltä täksi kaudeksi. Yksi Veikkausliigan parhaita keskikenttäpelaajia. SM-hopeaa jo jokaisella 3 KuPS-kaudella. Muhammed pääsee jatkamaan Lindholm.